Tästäpä lähtee aiheena tällä kertaa Ajax, enkä puhu siitä hollantilaisesta jalkapalloseurasta. Eli tässä nyt ollaan näitä web-sivuja rakenneltu ja niitä on maailmassakin ihmiset rakennellut jo parikymmentä vuotta. Niin aiemmin vaadittiin siis tällainen aina, että aina kun me haluttiin jotain uutta sisältöä, niin meidän pitää ladata se sivu uudestaan. Sitten se, eli palvelimelta välittyi silloin aina se kaikki data, mitä sinne sivulle haettiin. Eli tämä on tämä meidän saitti, että aina kun me painetaan linkkiä, niin tämä sivuhan lataantuu uudestaan, tai täältä tulee toinen sivu lataantuu, eli tämä sisältö lataantuu joka kerta uudestaan. Ajax, eli Asynchronous JavaScript and XML, tarjoaa mahdollisuuden ladata sisältöä sivulle lataamatta sivua uudestaan. Eli me ladataan johonkin kohtaan uutta sisältöä, vaikka joka 20 sekunnin välein uusi mainos. Se ladataan sieltä palvelimelta. Samoin kun me Googlen haulla haetaan jotain, niin siihen tulee sitten boksi, mikä tarjoaa niitä hakuehdotuksia. Nehän generoituu sen mukaan, mitä kirjoittaa siihen ruutuun. Ja ne haetaan sieltä palvelimelta. Ja sitten ne ehdotukset pohjautuen siihen jo kirjoitettuun hakusanan alkuun. Niin se haetaan asynkronisesti. Ei sitä sivustoa uudestaan ladata missään vaiheessa, vaan sitä tiettyä kenttää vain ja ainoastaan päivitetään. Ajax on tuettu kaikissa moderneissa selaimissa, eli jos nyt joku jostain käsittämättömästä syystä käyttäisi jotain yli 10 vuotta vanhaa selainta, niin sitten Ajax-tukikin voisi olla vajanainen, mutta eipä siitä tarvitse kyllä murehtia nykypäivänä. Tietysti jos käyttää Disapploi JavaScriptin, niin hommahan pissii saman tien, että niin kuin tuo nimi on viittaa, niin JavaScriptia vaaditaan ilman JavaScript-tukea selaimella päällä ollessaan ei toimi. Eli siis jos JavaScript on pois päältä, niin Ajax-menetelmät ei toimi. Eli jos sivusto on rakennettu niin, että se käyttää ainoastaan Ajax-ratkaisuja, niin silloin JS on oltava päällä. Jos sivusto tehdään niin, että se toimii kuitenkin myös ilman Ajaxia, niin silloin JavaScriptia ei välttämättä tarvitse päällä olla, mutta tietysti kätevöittää. Eli mikä on tämä Ajax-tekniikka nyt sitten? Sen avainhan on tämä XML-HTTP-request-olio, jonka kautta voidaan lähettää ja vastaanottaa sisältöä palvelimelta asynkronisesti. Eli me luodaan vain JavaScriptilla tuollainen olio, minkä kautta me sitten päästään sieltä palvelimelta pyytämään tavaraa tai lähettämään sinne tavaraa. Eli nimi hämää, sen ei siis sen sisällön tarvitse olla XML-muotoista. Se voi olla JSON ja ihan puhasta tekstiä tai mitä vaan suoranaisesti. Tai no siis tekstiähän se nyt on, mutta että missä muodossa se teksti on, että onko se JSON ja XML vai ihan vaan merkkijonoa, niin sillä ei ole niin väliä. Ja tämä skriptihän nyt toimii tällä. Aluksi me luodaan tämä XHTTP-niminen olio tästä XML-HTTP-request-luokasta. Sitten me määritellään tähän olion tämä onReady state change, minkälainen funktio siellä päässä on. Eli tämä on, aina kun tämän olion pyynnön tila muuttuu, niin tätä onReady state change -funktiota kutsutaan. Tässä sinne asennetaan nyt anonyymi funktio, mutta sinne voitaisiin asentaa jostain muuallakin luotu funktio, se ei olisi ongelma. Ja sinne päähän asennetaan siis tuollainen funktio, sen jälkeen me määritetään se, mitä se olio lähtee hakemaan. Eli määritetään, mitä metodia käytetään tässä, get, myös post olisi ihan ok. Mistä sitä lähdetään hakemaan sitä resurssia? Eli jonkunnäköinen urli, tässä sen urlin nimi on serverfile.php, ja sitten kerrotaan, että true tai false, eli jäädäänkö odottamaan vastausta vai suoritetaanko koodia koko ajan eteenpäin, ja palataan siihen, vasta sitten kun se vastaus on saatu, niin sitten ruvetaan suorittamaan täällä olevaa koodia. Eli yleisesti ottaen tämä on aina true, eli annetaan mun koodin pörrätä ja suoritetaan tämä sitten, kun sieltä palvelimelta tulee vastaus. Ja kun tämä onReady state change vaihtuu, niin me voidaan sitä täällä tutkaista, että mikä se ready state on nyt. Jos se on nolla, niin pyyntö ei ole initialisoitu.
jos se on ykkönen, niin asetettu, jos se on kakkonen, niin pyyntö on jo lähetetty, kolmonen pyyntöä käsitellään ja nelonen pyyntö on valmis. Eli kun tämä ready state on arvossa 4, niin silloin me tiedetään, että nyt sieltä on tullut joku, tai se pyyntö on tullut valmiiksi, me voidaan vielä tarkistaa, että onko status, mitä jos se on 200, se on ok. Ja kun nämä kaikki ehdot täyttyy, niin silloinhan me ollaan siis valmiita, eli me voidaan tehdä jotakin, mitä me nyt halutaankaan tehdä. Tässä me otetaan sellainen elementti, jonka ID on updated text, ja laitetaan sen sisään, mitä tuo oli on response text muuttuja sisältää. Eli täältä löytyy se palvelimen palauttama data merkki on sitten se response XML-läkin, missä sitten olisi XML-lää, mutta mennäänpä tässä nyt tuolla tekstillä. Eli tämä on yksinkertaisimmillaan, miten tämä toimii. Eli kaikki nykyiset selaimet tukee tätä XML-HTTP-requestia. IE5 ja 6 piti käyttää jotain Microsoftin ActiveX-teknologioita. On niitäkin joskus käytellyt kyllä, mutta onneksi niitä ei enää nykypäivänä tarvitse. Tämä on kaikkien selaimien tukema ratkaisu. No, lähdetään katsomaan, mitä tämä olisi sitten niinku käytännössä. Eli mä nyt olen tehnyt tänne tällaisen ajaksi linkin jo, mutta siitä ei nyt mitään tapahdu vielä, eli mä en ole mitään muuta tehnyt tuohon valikkoon, kun eli sieltä löytyy nyt tuo index, tai toi ajaksi linkki, ja tänne index php on myös laitettu, että jos se on ajaksi, niin me ajetaan ajaksi php. No meillä ei nyt ole olemassa sellaista ajaksi php, eli ensimmäiseksi luodaan se. Täällä ajaksi PHP:ssä me halutaan nyt sitten ajaa tätä koodia, mutta kopioidaanpa sinne alkuun vähän täältä muualta. Eli saadaan noin. No, mä en tiedä, tarvinko mä sitä tonoa. No, katsotaan. Eli tossa on se meidän koodi, no, koska se on JavaScriptia, niin sehän täytyy olla ton script tagin sisässä. Joo, nyt on hyvin, hyvin vaikeaa kirjoittaa toi. Nyt! Eli. No nyt meidän pitäisi lähteä antaa server-failia. Tehdään tästä sellainen, että kun meillä on tämä ajaksivu nyt tämä siis toimii, siellä nyt se lataan tuossa sivun loppuun, eli sisältöähän täällä vielä ei ole. Tehdään tähän sellainen, että tämä listaa tuossa tuon sivulatauksen jälkeen niin kaikkien käyttäjien tiedot tähän näin. Eli nyt mulla on täällä tietokannassa kaksi käyttäjää, Erno ja Ast, niillä on oikeat nimet, niin yritetään saada nuo nimet tuohon ruudulle. Eli tehdään users.php, joka hakee ne. Ja sinne voidaan nyt sitten suoraan tuosta vaikka apinoida koodia. Ja mehän joudutaan tekemään tietokantahaku. Haku, joka palauttaa ne. Tietokannasta käyttäjät, eli ding tuolta tietokannasta, no mitään salasanaa meillä ei nyt oo. Haetaan sieltä ID ja toi oikea nimi, from users, ja haetaan sieltä kaikki, niin ei tarvita mitään ehtoja. Samoin ei me silloin tarvita myöskään mitään parametreja. Noin. Ja tää tulostaa meille nyt taulukon. Nyt tää taulukko pitäisi sitten välittää tonne JavaScriptille. No se onnistuu ihan niinkin hassusti kuin printtaamalla. Nyt tää, kaikki täällä mitä tulostetaan, välittyy tänne näin. Eli tähän näin. Tää hakee kaiken sen, mitä täältä skriptiltä, mitä se kutsuu, niin se mitä se palauttaa. Eli nyt tohon vaihdetaan users. No tehdään tänne nyt sitten joku divi, jonka ID on
users div users. Katsotaan, oltaisiko me nyt jo sellaisessa tilanteessa, että tämä toimisi. Enpä tiedä, mutta kurkataan. Sinnehän tuli, taulukko tuli. Eli tämä printtihän palauttaa vaan tosiaan taulukon, koska se, tai siis kertoo, että se oli taulukko, mitä se ei pystynyt tulostamaan. Tuolla print rl me saatiin tulostettua se ruudulla. No nyt sieltä tulee se, eli tämä php-taulukko. Tuota. Me voitais nyt tehdä sitten sellainen, tietysti tätä hioa tässä lennossa, että tämä näyttäisi vähän fiksummalle, eli tehdään tästä nyt function load users. Me tehdään tähän button on click. Ei mitään double clickia se nyt ole. On click ja kuulutaan tuota load usersia. Kahtotaan nyt. No nyt se nappula meni tonne noin. Mitä tapahtui? Miksi se nappula meni tonne noin? Hyvää CSS:ää mulla. Niin, hyvää CSS:ää. Kyllä se nyt edelläkin lataa, mutta eihän tää nyt oo alkuunkaan sellaista, kun me haluttiin. Mennä sinä nyt. Tehdään siitä nyt vaan sitten divi. Kuka on mennyt tekemään tämmöistä CSS? No ei se haittaa. Tehdään sitä divi kai se nyt sillä sitten pelaa. No, nyt kun painetaan tosta, niin se lataa ne käyttäjät. Niin eli siis tää sivu on nyt lataantunut. Ja kun painetaan nyt tosta, sivu ei laita uudestaan, mutta se lataantuu se PHP-taulukko. No tämä PHP-taulukko on aika huono käydä JavaScriptillä läpi. Eli sorvataan sitä vielä sen verran, että laitetaan tuohon, vaihdetaan tämä takaisin tuohon printtiin. Ja mä niin tykkään laittaa sen tuollain sulkuihin. JSON encode. Katsotaan, mitä sinne nyt tulee. Nyt tää on tää sama taulukko, mutta nyt tää ei oo PHP-taulukkona, vaan se on JSONina. Eli nythän tätä JavaScriptilla on sit huomattavasti helpompi käydä tuota läpi, kun se on tota nätti taulukkona. Ei se nyt tossakaan kovin nätiltä näytä, mutta onpahan kuitenkin. No mitäpä sitten, katsotaanpas vähän galvoja eteenpäin. Eli me saatiin tuolla tavalla nyt ladattua tuolta palvelimelta dataa, ja kodellahan ei tietysti nykypäivänä ole tarvetta käydä itse luomaan HTTP request oliota, vaan jQuery ja kumppanit tukee näitä AJAX-pyyntöjä suoraan, eli ei meidän tarvi itse käydä rakentamaan niitä. jQueryssa on kattava AJAX-tuki. Sieltä löytyy tällaiset funktiot kuin AJAX, get script, get JSON, vaikuttaa mutta aika hyvälle. Varmaan käytetään tätä kohta, post ja load. Eli jos me jotain halutaan tunkea palvelimella, niin tolla, ja tuolla me sieltä saadaan, ja tuossa saadaan get JSON. Mutta No kurkataanpas nyt sitten, mitäs me saatais tälle tehtyä tuolla JavaScriptillä, eli jQueryllä nyt pyöriteltyä tätä auki.
Eli tuolla on meidän koodi. No. Tehdään tänne. No tehdään tänne tota. Tehdäänpä tuohon nyt toinen funktio. Load users jQuery. Eli no menee vähän nyt, ehkä meni vähän nyt tota kryptiseksi, kun mä lähdin rakentamaan siihen nyt toisen funktion, mutta siis pointti on nyt se, että käytetään sitä jQueryn suoraan tarjoamaa getJSON-metodia, ja sille me annetaan nyt parametrina, mistä me haetaan sitä dataa. No se oli nyt tuo users.php. Sitten tota, tehdään taas niin kuin jQueryssä aina, niin function data on se, mitä saadaan, ja sitten se itse rakenne. Eli jos me nyt haluttaisikin tota, tehdä tähän nyt sitten myös toinen tällainen vähän nätimmän näköinen divi, sinne tungetaan sitten tota se data, mitä saadaan parsittua irti. Eli luodaan ensin tota tuollainen apumuuttuja kuin text, ja pistetään se nyt vaikka tyhjäksi. Sitten meillä on toi data on se, mitä me ollaan saatu sieltä palvelimelta, ja tosiaan tämä palauttaa sen meille sellaisena JSON-taulukkona. Tämähän palauttaa meille vaan nyt sitten pitkän stringin. Vaikka se stringi onkin tota, taulukko, niin se on kuitenkin tässä vaan stringi, se pitää parsia ensin, mutta tämä getJSON tekee sen parsinnan ihan suoraan. Eli meillä on tässä nyt siis tässä data-muuttujassa on taulukko, JavaScript-taulukko. Eli silloinhan me voidaan sitä for eachillä käydä tota läpi, ja tehdään taas anonyymi funktio tähänkin, ja sieltä otetaan sieltä taulukosta aina yksi entry irti, ja sitten tuohon meidän text-muuttujaan me voidaan lisätä se aina se entry, ja nythän siellä tota, mitä se meidän entry sieltä löytyy? Sieltä löytyy ID ja real name, eli tota, ja kirjoitetaan siihen entry.id plus ja plus entry.real name. Noin, ja sitten tota, tässä lopussa tietysti vielä sijoitetaan se nyt sitten se meidän teksti tuohon toiseen diviin, eli users kakkoseen. Katsotaan, mitä tapahtuu. Lataa käyttäjät. No niin, nyt mä en tehnyt sitä nappulaa sille toiselle. Toiselle ollenkaan. Load users jQuery. Noin, no niin, no nyt painetaan tosta. Ei tapahdu mitään. Toinen toimii, eli ollaan nyt aiheutettu jotain hässlinkiä. Joo, tietenkin siis tästähän sitä vaan nyt rupesin taas pohtimaan, että siis Firebughan nyt kertoo meille suoraan, että mitä sieltä palvelimelta on palautettu tuolla ajaksi pyynnöllä, ja se mikä mulla täällä on virheellinen on tietysti tää, eihän me haluttu sinne tuota kirjoittaa, vaan pelkästään se tekst muuttuu ja mikä me tuossa oli kehitetty. Eli nyt palataan tänne uusiksi. Noin, nyt se lataa sen ensimmäinen nimi ja toinen nimi. No tehdään sitä vähän hienompi, eli tuosta voitaisiin tehdä lista. Eli laitetaan tänne lista-itemit. Saadaan kivasti tuo
tekstit, sinne lisätään vielä se sulkeva tagi. Noin. Eli nyt meillä on tyhjä, tämä sivu on lataantunut, tosta me voidaan ladata sinne noin stringi tollanen meiltä palvelimelta tai sitten tosta jQuery:llä, ja nyt huomataan, että tänne on jotain typoiltu, eli tuolta puuttuu. Se nyt joka kerta siis tietysti hakee tuolta sen tavaran, kun tuonne klikkaa. No. Eli nyt on tämä hakupuoli. Hakupuoli on tehty. Eli se on jQuery:llä, se on erittäin helppo. Get JSONia vaan. Ja täällä PHP:llä palautetaan JSONia. No entäs jos me sitten haluttaisiin käyttää sitä syöttöpuolta, eli haluttaisiin tässä sivua lataamatta uudelleen, niin tarjota käyttäjälle mahdollisuus nyt syöttää jotakin. No sehän ei ole nyt sitten sekään mikään maailman vaikein rasti, eli tehdään tähän kolmas juttu, eli nyt tehdään sitten pari input-fielttiä tähän näin. Eli input name on username, eli tehdään sille, että sitä voidaan käyttäjä rekisteröidä tuon, tai lisätä tuonne tietokantaa, en toki sitä voida puhua rekisteröitymistä, lisätä tuonne tietokantaa ilman, että tarvii sivua ladata uudestaan. Siinä on ensimmäinen kenttä. Tehdään nyt sitten sellainen vaan tästä, että eli meillä on username, sitten meillä on real name kentät. Eli salasana syötetään automaattisesti. Sitten tehdään tähän vielä noin ikkästään, katsotaan miltä se näyttää. No nyt meillä on täällä, voidaan lisätä tuohon ei tietysti ole yhteen oikeasti noin. No nyt meillä on siinä siis input-kentät ja sitten meillä on lisää käyttäjänappulaa. No sitten jatketaan tätä JavaScriptin pätkää tässä, tehdään se tuohon rivinvaihto, niin täällä ylhäällä JavaScript ja alhaalla ei JavaScript, eli nythän me tarvitaan sitten jonkun näköinen jQuery:n tynkä. Ja no, voitaisiin aloittaa ihan taas alusta, eli jQuery:hän alkoi sillä, että meillä on document ready function ja niin päin pois, eli tuosta noin ollaan, nyt ollaan oikealla kartalla. No mitä me halutaan tehdä? No mehän halutaan ensimmäiseksi tietysti saada selville, että on klikattu sitä Add User-nappulaa, mikä on tuossa. Eli kun sitä on klikattu, niin sitten ruvetaan tekemään jotakin. Otetaan ensimmäiseksi talteen var user name on yhtä kuin tuo username. No se on ihan selvä juttu, että me otetaan sieltä se. Tuolta me saadaan se käyttäjänimi ja ihan samalla tavalla tuolta saadaan sitten se real name samoin tuohon. Sen lisäksi otetaan tuo nappula kanssa käyttöön, eli meillä on se at button siellä ja se on se oli nyt nimeltään siis add user. Nyt tässä muuttujassa on siis se nappula kokonaisuudessaan, sitä tarvitaan tässä kohta.
Eli nyt kun me lähdetään, siis joku käyttäjä painaa siitä nappulasta, jottei se pääse klikkaamaan sitä ihan niin kuin tuhottoman monta kertaa ja siten saaden kaiken sekaisin, niin ensimmäiseksi disaploidaan se nappula, eli laitetaan sinne attribuutti. Nyt tuli vähän jo liikaa tähän. Ei mä haluttu näin paljon kyllä. Näin paljon koodia tänne. Näin päästään helpommallakin, kun laitetaan, että disabled. Ja sen arvoksi tulee disabled. Noin. Ja samoin me voidaan vaihtaa siihen tekstiksi esimerkiksi lisätään. Noin, nyt kun käyttää sitä klikkaa, katsotaan, toimiskohan tämä nyt jo. Ei täällä toimi yhtään mikään. Olisin nyt kyllä kuvitellut, että tämä olisi tätä nyt vaihtanut nimeä. Tuolla ei kyllä tarvitse olla mitään eventtiä. Mitä? No, en jaksa nyt ruveta pähkäilemään. Kirjoitetaan nyt ensin tätä koodia vähän eteenpäin, ennen kuin rupean debukkaamaan sen. Mihkä sain tämän homman jo nyt kusemaan. Eli oletetaan nyt, että tämä ylempiössä koodi toimii. Kyllä se kohta toimii, kun löytyy se bugi sieltä. Eli siis nyt tehdään sitten se itse ajaksossa request, ja nyt käytetään sitä JavaScript-viikuerun ajaksi juttua. Ja sinne annetaan nyt parametrina sitten se tavara, mitä me halutaan syöttää sinne palvelimelle. Eli ensimmäiseksi me kerrotaan, että urli on tämä meidän index.php ja register. Eli me käytetään ihan tätä samaa koodia nyt tässä ajaksi pyynnössä, tätä register-koodia. Eli siis p on register. Näin. Sitten me kerrotaan, että tyyppi on post. Me ollaan nyt tunkemassa sinne tavaraa. Post on siihen oikein hyvä. Ja sitten se itse data, mitä me ollaan sinne työntämässä, niin kerrotaan sitten vielä erillisenä oliona. Ja ensin sinne annetaan, että username on nyt tuo username, mikä me ollaan tuossa alussa parsittu. Sitten pistetään, että password on vaan ihan salasana. Eli me hatusta tai jotain määrätään password 2 on myöskin salasana. Eli nämä on näitä juttuja, mitä me vaaditaan täällä meidän register.php:ssä. Username, password, password 2 ja realname pitää olla määritetty, jotta me voidaan uusi käyttäjä lisätä. Eli tämän jälkeen meiltä puuttuu vielä se
real name, sehän meillä sitten taas on tuolla, joten siitä ei tarvi murehtia sen enempää. Ja vielä viimeiseksi kerrotaan tänne JQRylle, että mitä me ollaan nyt työntämässä tätä keskustelua HTML:llä. No niin, nyt. Sitten kun tämä meidän vastalöity luotu request oli on valmis, niin voidaan taas lähteä pohtimaan, miten päästäisiin eteenpäin. No nyt kyllä tuossa piti olla sulku ja tuolla vai noin. No niin, ja eli nyt kun siis homma on saatu valmiiksi, niin silloin me voidaan sitten siihen nappulaan laittaa takaisin se teksti, että se on käytössä, eli remove attribute disabled. Ja tähän voidaan myös sitten vaihtaa se teksti, että lisää käyttäjä. Noin. Mut koska tää ei nyt ilmeisesti toimi edelleenkään, tää mun hyvä koodi, niin täällä ei tapahdu yhtään mitään. Eli siis mulla on nyt tehty tänne kun sellaista ID:tä kuin add user klikataan, niin jotain pitäisi tapahtua. Meillä on täällä input-type id add user. Ei tapahdu mitään. Nyt täytyy vähän aikaa pausatella. Näyttäisi muuten siltä, että tässä on nyt yksi sulku väärässä paikassa, eli leikataan tuo nyt irti ja pumpataan se tonne noin. Toimiskohan tämä nyt tämä koodimme? Ja kyllä rupesi toimimaan. Sen siitä saa, kun JavaScriptia koodaan. Eli nyt katsotaan, mitä täällä nyt sitten tapahtuu. Tiedä, tapahtuuko täällä nyt yhtään mitään. Eihän varmaan mitään käyttäjä vielä tänne lisännyt tänne tietokantaan. No kato, lisässähän se. Koodihan toimii ykkösellä sisään. Siinä nyt kävi tosiaan niin, että se koodi toimi. Minä en typoillut tällä kertaa yhtään mitään. Eli username asked, real name asked. Ja nyt kun tää laittaa se lisässän sinne. Ja tossa me saadaan nyt ulos ne ID ja taas tuli yksi lisää. Ja tässä nyt missään vaiheessa ei tosiaan sivua ladata uudestaan. Missäs? No tää on enää pitänyt olla mitään alerttia täällä näin. Foo bar. Noin. Kyllä, kyllä. Sehän pelittää. No sitten tässä tietysti voitais vielä ajatella silleen, eli mitä toi palauttaa tää done. Nyt siellä on tuo message. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Mikä on tuo MSG-muuttuja. Eli nyt lisätään sinne uusi käyttäjä. Niin. Laitetaan se sivu nyt uudestaan vaihteeksi. Eli nyt, mitä toi palauttaa? No se palauttaa tämän koko sen, mitä tämä register PHP palauttaa, kun me on kutsuttu sitä sen index PHP:n kautta. Miksei me kutsuttu muuten itse asiassa ihan suoraan tätä näin? Jäin miettimään, että miten jos me vaihdetaan tänne suoraan register PHP.
Ei meidän tarvitse tuota index PHP:tä ottaa tähän väliin. Fubaz. Nyt se ei palauttanut mitään muuta kuin käyttäjätili luotu, eli ainoastaan tämän tekstin, mikä me tuossa printataan ulos. Tuliko se käyttäjä sinne? Tulihan se. Vähän oikaistiin tuossa, ettei tullut niin paljon ruudulle tekstiä. Niin, no joo, eli siis tämä toimii, mutta entäs jos tämä ei nyt toimisi? Eli sanotaan vaikka, että hajoakohan tämä nyt, jos mä otan ton tuosta pois. No joku hajosi jo saman tien. No nyt se ei toimi, mutta ehkä se ei nyt tuokaa. Antaa olla. Tämä nyt siis toimii, mutta siis me voidaan tietysti sitten kysyä, eli tässä niin request done, me tehdään tällaiset jutut, eli se nappula laitetaan takaisin kuntoon. Ihan samalla tavalla me voidaan käyttää tätä request-oliota ja kysyä siltä, että niin fail. Ja mitä sitten tässä fail-tilanteessa tehdään, niin voidaan sitten tehdä tänne me saadaan kaksi parametria. Nyt en osaa sanoa mitä tuossa on, mutta se toinen parametri tarjoaa kuitenkin sitten ihan sen statuksen, mikä on mennyt mahdollisesti pieleen. Eli nyt sitten täällä voidaan alerttia heittää toi text status, jos meillä siis tässä nyt sattuu joku feilaus, ja samalla tavalla voidaan ottaa ne nappulat siihen käyttöön uudestaan. Saiskohan tätä mitenkään feilaamaan? En tiedä, jos se nyt tuntisi vaikka minkä näköistä merkkiä. No nyt meillä jäi toi tollaiseen tilanteeseen, niin tietysti. Nyt se on kyllä tollaiset käyttäjät näkee sen. No! Olkoon, en mä, kävikin nyt tällä kertaa niin, että en saanut omaa koodiani feilaamaan, mutta siis tässä on nyt tehty siis Ajaxin kautta, jQuery kannattaa tässä käyttää, ja Ajaxin avulla siis ilman, että sivua ladataan uudestaan, niin me voidaan lisätä käyttäjillä, tässä tapauksessa me annettiin vain default-salasanat, ja sitten meillä on toisella funktiolla, me käydään hakemassa sieltä koodista niitä tunnuksia, eli käyttäjälista tuohon noin. Siihen voisi tietysti tyhmänä ihmisenä laittaa ne salasanahashitkin ja käyttäjänimet. Tässähän on nyt vaan siis ID ja se real name. Semmottinen koodin tynkämys. Kurkataanpa pikkasen vielä kalvo. Ja. Eli mikä se on se ajaksi hyödyllisyys? Niin ajatellaan vaikka sellaista keissiä, että käyttäjän syötteet tulee aina validoida ennen kuin niitä tallennetaan tietokantaa. Eli muussa tapauksessa käyttäjä voi syöttää jotain sellaista, mitä ei hyväksytä. Esimerkiksi salasanat ei ole ollut samoja. Täällä meidän koodissahan nyt kun käyttäjä rekisteröityy, niin täällähän tarkistetaan, että salasanat on samoja tuossa noin. Eli jos ne ei ole samat, niin siinä tapauksessa me tulostetaan, että salasanat ei täsmää. Mutta tämä tapahtuu vasta siellä palvelimen puolella. No totta kai me voidaan eli se lähetetään sinne palvelimelle ja sieltä tulee sitten viestinä takaisin, että oho, pistä keikkaa, että ei salasana täsmääkään. No silloin me vaaditaan sivun uudelleen lataus. Toisaalta me voidaan sitten tehdä jQuerylla ihan näppärästi, että se tarkistaa heti, kun siihen kenttään otetaan syötettyä, että onko ne samat. No käyttäjä saa nopeammin palautetta, mutta silloin se tarkistuskoodi on kirjoitettu sekä jQuerylla että siellä palvelinpuolella PHP:llä. No se tarkoittaa, että siellä on päällekkäistä työtä. No Ajaxin avulla me voidaan tehdä se tarkistus ainoastaan sillä palvelimen koodilla, mutta se kutsutaan sitä palvelimen koodia ja sillä niin kuin aina vaivihkaa siellä taustalla, kun tarvitaan. Käyttäjä ei huomaa asiaa, mutta se saa ruudulle kivasti palautteen. No toi nyt on aika simppeli toi salasanan täsmällisyys, mutta jossain tilanteessa meillä voi olla isompia tarkistusrakenteita, jotka voi olla palvelimella vaikka 50 riviä koodia.
niin ei sitä kannata enää jQuerylla, JavaScriptillä kirjoitella uudestaan, vaan kutsutaan sitä palvelimella olevaa tarkastuskoodia ja annetaan sen hoitaa homma. No sitten vielä kuriositeettina Ajax vai Ajai. Eli alun perinhän tosiaan termi oli Ajax, eli asynkronous JavaScript ja XML, koska XML oli niin kuumaa kamaa. Mutta nykyään käytetään paljon JSONia, niin kuin tuossa äskeisessä esimerkissäkin, niin jQuery ja JSON-hommat toimii hyvin. Eli PHP:stähän meiltä löytyy JSON encode ja JSON decode koodit, joilla me saadaan nämä hommat hoitumaan. Ja jQueryista löytyy oikein JSON. Eli käytännössähän puhutaan silloin tuosta ajajista, eli asynkronous JavaScript and JavaScript, eli JavaScript and JSON. Mutta tämä on vähän käytetty, no Wikipediasta löytyy pieni artikkeli kyllä asiasta, mutta termi Ajax voi siis tarkoittaa periaatteessa muutakin kuin XML. No, tämä oli tämmöinen tällä erää. Palataan asiaan seuraavien settien merkeissä.